Voisi tehdä uuden videon pitkästä aikaa. En mä kyllä jaksaisi tehdä sitä viidiäkään enää. En kyllä sitä nyt joskus pitää, mutta vähän aikaa siitä taukoa. Mistäköhän mä tekisin? No, katsotaan kommentteja. Joo. No, kai tästä pitäisi tehdä. Älkää ihmetelkö seuraavassa klipissä äänenlaatu heittää huomattavasti alaspäin, koska mä kuosin sen puhelimella, joten nauttakaa videosta ja jos tuo häiritsee liikaa, niin kerrotkaa kommenteissa, niin mä korjaisin sitten seuraavaan videoon. Kiitos. Okei, kun mä päätin tähän nyt yrittää erilaisen piirustustyylin, koska se ei vaan sopinut se, mitä mä käytin viime kerralla niin tähän. Eli 2 piirtee kuonon. Sitten rupeatte piirtää sitä päätä ja poskia ja mitä kaikkea nyt siinä on, korvia. Sitten piirrätte silmät. Sitten alatte vähän noita arpia ja muita yksityiskohtia piirtämään. Ja sitten teidän pitää pehmentää nuo arvet, piirtää korviin nuo sisäjutut ja sitten pehmentää nekin. Ja sitten lopuksi väritä nuo kaikki nenät ja silmät. Ja kiitos kun katsoit videon tänne asti. Muista tykätä ja tilata ja kertoa kommentteihin, minkä hahmon seuraavaksi piirrän. Ja puuttuko tästä piirroksesta jotakin, niin kuin viime kerralla sitä Ginistä puuttuu ne arvet, mutta epes muuta. Nähdään seuraavassa videossa. Se olisi moro.